tänne, just juoksun pariin. Täällä näemme jälleen sitten lajin, jota kutsutaan Pinkipersikseksi. Ja täällä on ensimmäinen jää ja Vincent Veson tulee tänne tuolla noin. Vähän siistii! Vähän siistii tää on. Niin just! Maailman lentää! Mä pelastin sut, kiitä mua! Joo, kiitoksia. Wow, mun se. Kiitos hirveästi. No niin, hei, nyt mä en enää juokse minnekään, koska siitä tulee liikaa katkoja ja sit mä painan vahingossa stoppia. Ja sit me pitää tehdä kaikki alusta, niinku kävi viime kerralla. Hei, no niin, nyt tulee. Voi perkula. Siinä meni. Sano Osteri Ossi. Sä et kyllä ehti sitä. Ossi, kuulit sä? Älä istä sitä! Tästä. Hei, moi! No niin, hei, nyt katsotaan. Moi! No niin, katsotaan mun ilmes, kun se tulee. Moi! Jumalauta. Ei se osunut mua. Ihan Mitä huono. täältä puuttuu? Jumalauta. Kirjoittaa No niin, siellä se juoksentelee taas kerran. Ihan daiju. No niin, katsotaan. Siellä. Sä melkein jäit, kuule. Ihan daiju. No niin, hei. Tää mä vahingossa laitoin pauselle, ei kai se haittaa. Mä oon poliisia, Ai saakeli mun varpaat! Miksi ette juokse? Katsokaa nyt, se on ai. No niin. Peppupolvet varpaat. Sinne se menee, mikä potku! Eihän edes tarvinnut pokkas. Kattokaa kuinka pieni se on tuolla pitkällä. Ihan sika pitkälle. Se on... Mitä sä sit? Oi perkula! Mä torjun just sen! Se jäi tähän tälleen! Ai saakeli! Siellä se tulee! Se ragee! Se on se tuolla jossain! Ragee! Viiski, du kan skrika pallonanfall! Kattokaa kuin pitkälle se meni! Nyt hän suuttuu! Pitäisiköhän hänen jättää kuvaa ja katsotaan miltä... Jätä mut hei! Heitä suoraan eduun! Eihän sit jää! Ai niin. No heitä kameraa! Mä haluun... Se ei ole se lähellä! Sinne se menee, mä näytän mä kuvan! Sinne se menee! Sieltä se tulee! Sieltä se tulee! Se heittää! Se melkein jäi! Siellä se on. Hei, jättääköhän se mut nyt? Oi herra jumala! Oi parkulle, mä kaaduin! Onneksi on se polve. Meni tossa noin. Mitäköhän mä näytän, kun se pallo tulee? Sitä mäkin haluaisin tietää. Mä kuvaan sua seuraavaksi, kun pallo menee. Ai, ei saa heittää tonne. Niin. Täällä 5. No niin, ei, älä nyt. Älä nyt heitä mua, sun piti heittää Erkkistä. Oi jumalauta, se tulee! Se tulee! Se meni just tää. Menikö? Joo. Ja Wilmer seisoo tuolla kaukana jossain. Mä en edes näe sitä tässä kamerassa nyt just. Pitäis varmaan kohti juosta, että tulee metsästys. Se on hauskin vaihe tässä. Seuraavaksi kun tulee tarpeeksi pitkä, juostaan molemmat, sit tulee metsästys. Se on paras. Joo, sit se on hyvä kuva. Niin, koska sit se juoksee, pitää juosta pakoon. Mä potkasin sua päälle. Joo, sit me juostaan sinne, pysy siellä, niin tulee metsästys. Se on paras vaihe. Hyvä kuvattavaksi. No niin, toi ihan tylsää. Boring. Sieltä se tulee! Yes! Nyt juostaan ja sit tulee... Ovi, mä saan taas lippani! No niin, nyt metsästys alkaa! Herra Jumala! Hän puolustaa penkkejä, minne me ei päästä juuri tällä hetkellä! Toivottavasti hän ei heitä! Jes! Mä pääsen penkeille! Viiski kanssa poveen ja ska penkeille! Oi herra Jumala! Va? No jag kuvan jag blir! Olkapäässä Peppu! Miksi te heitä mua? Herra Jumala! Se
tulee se tankotanssija taas. Jee, mikä potku! Melkein persukseen. Wow! Oi! Näittekö se? Mä katsosin sen ilmas! Mä katsosin sen ilmas! Pom! Mikä potku! Voi se on tanssi! No niin, nyt mä taas takaisin penkkiin, mä sain just kultanyrkiä. Mä juoksin tosi kovaa vähän edestakas. Wow! Ja mä jäin tästä nyt tällä hetkellä. Ei kun minä. Ei minä jäin. Antakaa pallo tänne. Mä jäin. Se oli suolaus! Ihan sama, mä oon nyt tällä hetkellä jäänyt. Heitetäänpäs tosta joku vaan. Pam! Herra Jumala! Mä sain sen kiinni ilmasta, kattokaa! Niemeri jää! Ei voida tanssi! Mä sain sen kiinni! Mä jätin heti Niemeri vähän hyvää. Mä oon taitava. Ai ääne! Tää on taitolaji! Tää on taitolaji! Wilmer varmaan. Hei, kameraa! Kameraa! Wilmer aikoo tappaa mua! Ai! Hieno Wilmer! Se oli mahtiheitto. Pallo siinä, ota se, puotka sen! En voi. Mitä sä teit oikein? No niin, katsotaan mitä tulee. Ei! Melkein osui muhun. Siellä se pallo juoksi. Ei osu, se otti tänne. Perkele sama. Perkule! Tunne itse sun persees. Bringbera, bling! Älä hypit siellä. Se jäätkö? Ei, älä mennä! Nyt katsotaan mun ilme, kun se heittelee mua. Ei! Hyvin potkaistu. Miksi se meni? Mitä jos joku potkaisi ikkunan läpi? Ja siitä vois mennä. Siellä se vaan taas lähtee ja menee. Miten se nyt taas tekee siellä? Hei, heittää mua täysipäin. Mitä järkeä tossa oli? Heitä silleen, että me päästään juokseen. Heitä tonne. Liuskasta alas. Hups, mä unohdin kuvaa just täällä. Anteeksi vaan. Hei, hei, hei! Nyt on... Ei! Mitä sä teet? Mitä sä? Aummunat! Ja taistelu jatkuu. Sinne meni pallo! Haluaisin juosta, mut en uskalla. Ois ehtinyt. Mä olisin nyt tuolla tangolla jo. Et sä muistaa tanssia. Jokasi peikko toinen. Ehti! Ehti! Sähkö! Sekin sähkötti! Tuolla se... No mä taisin nyt sit jäädä tällä hetkellä, mut ihan sama. Laitetaan pieni katko tästä.